Ja morjesta vaan taas kaikille, se olisi Summerkaarin aika. Viimeksi saatiin auto siihen kuntoon, että se lähti käymään ja pieni koelleikki sillä päästiin heittämään. Mutta siitä rupesin miettimään ihan toista juttua sit kuvauksen jälkeen. Että perhana, siis meillähän on ollut täällä kiljut pörisemässä jo viikon verran ainakin. Ja en tiedä, onko sit jo ylikäynyttä vai mitä tälle on tapahtunut, että tarvitsisi varmaan kiikutella jokelle sitten taas kiljua. Ja mut oliks meillä, niin mä en oo käynyt edes hakemassa niitä tönkkiä tuolta kaatopaikalta. Täällä oli joku random kilju täällä. Juodaan se tosta nyt pois. Niin saadaan pistää uusia sitten. Hyvin se vielä päähän menee, jumalauta. Juodaan noin. Oho! Meillähän on kauhea armoton kusihätää tuolla. Juodaan nää mehut tästä nyt äkkiä veksi. Mikäs tässä nyt olisi järkevintä? Täytyis hakea ainakin just ne tönkät kaatopaikalta. Sitten tarvitsisi hakea samalla bensaa. Mut nyt on ilta, ei saada ainakaan bensaa. Jollei käydä sitten vähän varkaissa teimolla. Tietysti semmonenkin kikka kakkonen voitais tehdä. Eikä teimo nyt siitä paljon suutu, jos vähän käydään hakemassa bensoa. Niin sit voitais huomenna viedä kiljuja sit jokelle. Joo, tehdään semmonen, lähdetään pienelle ryöstöretkelle. Tosiaan tuskin Teimo siitä pahastuu. Meillä on jäänyt tänne pihaa ihan sotkuun, täytyykin vähän siivoilla tosta. Raatiokin siinä, ei tullut sitäkään viimeksi pistettyä kiinni. Pörskutari alla, oliks tää tyhjä? Ei, sielläkin on vielä tavaraa. Pistetään tosta kansi vielä takaisin kiinni, vai pistetäänkö sitten? Noin, niin ei pääse mikään itikat sinne, kun niitä täällä tuntuu pörisevän ihan perkeleesti. Tää on aika kriipi ajella täällä yöllä välillä, kun nää pitkätkään ei kovin pitkälle loppupeleissä näytä, niin tossa kun joku tamiikset tulee väärää kaistaa vastaan, niin se on rip siihen paikkaan. Ai saatana, kyläjäni on täällä todistamassa tätä meiti suunnitelmaa. Ajetaan tänne taakse tällä, niin ei se mitään näe. Ei se mitään huomaa. Pitäis raatiot tosta kiinni ja sammutellaan toi. Sitten otetaan täältä meitin kannu. Viedään se jo tänne valmiiksi. Tuohon noin. Joo, lukossahan ne on. Sitten käydään baarin puolella vähän tossa. Katotaas. Mites me saatais ninjailtua itsemme tonne. No morjesta Teimo! Mites täällä ilta sujuu? Pullo jaloviina ja asbestihanskat. Vai maistusko mieluummin pitkät ystävät? Asbestihanskat? Mikä on asbestihanskat? No pistetään yksi ölppönen siitä. Siellä on noin nuoreksi miehet ihan miehen otteet tuohon kaljajuontiin. No totta kai pitää olla siis. Tämähän normipäivä. Jätetään tyhjä pullo tuohon. Joo, iski kauhea kusihätää, niin oliks se vessa taas täällä? Vai? Mä löydän kyllä itsekin noin. No sä Teimo vaan ihan siellä rauhassa, niin joo, noin, ei ollut täällä, että mä menen kattoo tuolta pihaan puolta, niin kattellaan taas Teimo sit. Se on moro. Joo, ei se mitään huomannu. Hei, onks tää nyt se Peräjärven kova jätkä olevina? Sä nyt oot ihan hiljaa.
Vittu. Sit vaan tosta nopeesti. Tätä... Ui saatana, tankkaas nyt. Vieläkin vähän heiluu sen kiljun jäljiltä. Jos se tossa nyt pysyis. Siitä kannu täyteen, niin... Nyt päästään tankkailemaan satsumaan. Käydään katkaisemassa vielä. Ui vittu. Mihin päin tää on lähdös? Meniks ne... Ei vittu, ne meni jo kiinni noi ovet. En jaksa mennä uudestaan tonne baarin puolelle. Nyt vaan äkkiä lipettiin täältä ennen kuin Teimo huomaa mitään. Joo, mennään tosiaan seuraavana sinne lentokentälle. Koitetaan saada sieltä noi joken sinne viskaamat vanhat mehutörpöt ja päästään niitä sitten täytteleen kotia. Jaha, yöbussikin täällä vielä liikkuu. No, ei jaksa katsoa sun naamaa. Lätänen ajaa yöt ja päivät täällä. Varmi vaan, ettei tullut muuten sitä flikkaria taaskan mukaan. Voi olla vähän pimmeetä poimia näitä törppöjä täältä. Ah, katsotaan. Täytyy jättää tää auto jotenkin sillä lailla hienosti, että... Juu, täällä on iso liuta. Niin ja täällä on sit tottakai sohvakin. Kiertääs tosta pieni lenkki. Saadaan käännettyä tää sillä lailla kivasti. Noi! Siihen jätetäänkin tää... Tää noin päälle. Valot päälle, niin... Nähärään vähän. Heitellään nyt ainakin vähän sinne päin niitä, että suurin osa tulee mukaan. Ei näitä ihan kauheasti ollutka täällä. Koira ulvo vai susi mikäli. Jossain tuo mettikö se. Kauheen elämän pitää. Pitäis varmaan äkkiä se kuuluisa haulikko. Tuossa vois kyllä periaatteessa tallentaakin. Tää ei oo kyllä tullut mitään välitallennuksia tässä harrastettua. Meniköhän se nyt sinne? Kai se meni. Pistetään ovi kiinni omaisten nähneen. Niin emme siis tosiaan tallenna nytkään, että... Sitten vasta... Jakson päätteeksi. Mistäs me tultiin? Täältäkö me tultiin? Meneekö täällä tie jossain? Tossa. Kyllä. Onneksi oli muuten tommonen ohkanen puu, mistä pääsi läpi. Se olisi ollut, rippileiri siinä. Oi vittu. Onneksi pysyttiin tossa. Eiköhän me perinteisesti oikasta tosta junarjattaa pitkin. Sehän on ihan vakio. Turo tulee tuolta. Morjesta taas Turo. No terve! Mitä Turo tietää? Ai sinne vaan. Suunta kohti kotia. Samoin Turolla. Joo, tästä ihan legitit oikasut. Ei pitäisi olla mitään hätää. Turon valot jäi sinne. No, kyllä se sieltä si... Oi, saatana! Jaaha! Hei, lähdettiinkin tänne. Onneksi tällä puolella ei ole tota suota. Ne. Mitä täältä radiosta alkoi tulla? Jotain ihan epämääräistä. Puhelin soi keskellä yötä. Se on muuten Jokke. Se on Jokke, joka penää kyytiä kotiin. Eikö sitä, juu? Se on Teemo, sinä saatana nulikka kävit hakemassa polttoaineita. Sä et nyt maksamassa. Se on perkele ihan turha tulla ennen tänne.
nousi näyttämään ja Vittuun on isänsä kanssa jupeutaan tässä kyllä, kun se tullaan takaisin, että hyvästi. Hyvästi. Oi vittu, Teimo soittaa 3 yöllä, vittu. Kyllä se siinä vaan näki meitit. Oi paska. No hei, mahan mitta. Ne on varmaan siinä maksettava. Nekin bensat jossain vaiheessa. Joo, ajellaan toi auto tonne takaa pihalle taas, niin säärää lastailla sitten uudet kiljut. Mutta nyt käydään nukkumassa. No niin, se olisi armoton jano näköjä heti aamusta. Juoda se tosta pois. No, hana, meski. Jees. Sitten me voitas. Käydäs tota noin, ai niin, täällä oli tää sohva. No, mietitään tälle joku hauska paikka. Jossain vaiheessa. Käydään se ensin tankkaamassa tuo satsuma. Nyt kun sitä pentsaakin on sitten laittomasti haettua sellaista, mutta kuitenkin. Noi. Päästään heittää vähän isompaa testilenkkiä. Mennee se yli 1.5 kommeesti yhdellä tommosella kanisterillisella. Jumalista. Ihan mukavasti. Noin. Heitetäänkin se kyytiin, jos... En tiedä, kestäisikö tää kaupalle saakka. Se täytyy kyllä testata jossain vaiheessa. Mutta Vois kattoo ihan pirrut taas. Onks tää nyt syönyt nesteitä? Ainakin öljyt ja jäähdytin neste. Ei yhtään syö jäähdytin nestettä. Nice! Eli siellä ei oo vuotoja. Entäs sitten öljy? Öljyä se vähän tiputtaa jostain. Se voi tietysti olla, kun toi koppa on löysällä. En mä oikein usko, mistähän muualta se voisi. Nyt on äkkiseltään mieleen. Mutta ihan hyvältä näyttää, hyvältä näyttää. Se on tankattu. Sit käydään pistämässä... Otetaaskin tää törppö tästä mukaan ja... Täytellään nuo... Mehutörpöt kiljuu. Saa nähdä tosiaan, tää on vähän nyt ylikäynyttä kiljua, että maksaako jokke näistä yhtään mitään vai joudutaanko juomaan itse? Sitä ei voi tietää. Toivotaan, että maksais. Me tarvittais kyllä rahaa. Kertokaas muuten kommenteissa. Mä oon miettinyt semmoista, että pitäisikö mun kerätä rahaa niin kuin noilla puuhommilla ja paskakaivojen tyhjentämisellä, niin ihan offscreenillä. Vai haluatteko, että nekin näytetään tässä videoilla? On se suomen kieli nyt taas vaikeeta olevinaan tänään. Mutta eli tosiaan, haluatteko, että kuvaan ne paskakeikat, sun muut töidentekohommat vai keräilenkö massia ihan niinku offscreenillä ja sittenhän kaikkea muuta näillä videoilla. Niin kertokaa ihmeessä kommenteissa. Arvostaisin. Sinne jäi muuten joo, sinne jäi vielä rämmäleet. Katsotaan, minkälaista toi kilju on. Et mikä on joken tuomio siitä ja... Niin, sen mukaan sitten, että viedäänkö vielä lisää. Mutta mä en nyt varmaan tässä jaksossa lähde enää kiikuttaa noita. Et heitetään mieluummin tästä pieni testilenkki.
testilenkki Satsumalla. Nyt on se puoli tankkia bensaa. Tää oikeastaan... Hei, pysähdy. Otetaan työkalut mukaan ja samoin jäähdytin nestettä, jos se nyt jostain syystä... Tai otetaankin... Ei se jäähdyttimestä kyllä tiputtanut mitään. Otetaan mieluummin tosta yksi öljytönkkä mukaan. Hyvin muuten jaksaa nyt pysyä käynnissä tää. Loistavaa. Ja katsotaan vähän pidempi matka, että... Ui vittu niin! Ei, no nyt se sammu. No ja sit mennään. Ja nyt heitetään semmonen testilenkki. Koitetaan mennä ainakin sinne tän tien päähän saakka. Tää kyllä tää puoltaa aivan järkyttävästi oikeelle. Ja nyt meiltä... Mikä meiltä tippu sieltä? Kuulu vaan se ääni, kun jotain tippuu. Ei oo, eihän tällä pysty nyt ajaa ollenkaan. Tää puoltaa ihan järkyttävästi oikeelle. Ja meiltä... Mitä meiltä tippuu koko ajan? Ja mihin tää nyt sukeltaa? Ai. Meiltä tipahti niinku vaihteistosta jotain vai? Tää ei mennyt meinaa niinku enää mihinkä päin. Mikä meiltä tippu täältä? Drive... Ajovaihde! Ajovaihde tippuu yhtäkkiä. Mitä helvettiä? Haista vittu. Vitun mulkku. Vitun dorku. Voi vittu. No ilman, kun se ei vaihtanutkaan enää. Tai mennyt mikään vaihde päälle. Joo. No kauas ei päästy. Mikäs mun kannattais tästä? Mä otan nyt mieluiten tän mukaan ja lähden juokseen kotiin ja... Sitten täytyy katsoa tuossa matkan varrella, meinaan tänne tippu joku toinenkin osa. Täällä oli siis joku ruuvi, anteeksi, pultti, löysällä tai jotain. No, onneksi ei tän pidemmälle tosiaan päästä, toi on helppo vaan vetästä tuossa kekmetillä takaisin pihalle. Toivottavasti löydetään nyt se toinen osa tuosta maasta. Mikä ikinä se sit olikaan. Kaksi kertaa kuulmeinaa se kolahdus. Se oli jossain täällä ihan alussa se toinen. Oliko se tuossa mäen päällä justiin vai missä se oli? Vai oliko se ihan tuolla heti? En tiedä, ei kyllä näkynyt mitään muuta. Muuta tuossa matkan varrella, että olisi tippunut. Tänne meille jäi ainakin öljytönkkejä. No, siinä on ajovaihde. Että noin. Saas nähdä, miten sen saa sitten tonne enää kiinni vai joutuuko purkaa koko paska. No, sitä ihmetellään ensi kerralla. Tää oli tämmönen jakso tällä kertaa. Jees. Mutta kertokaa ihmeessä tosiaan, että mitä mä teen sen rahankeruuhomman kanssa. Niin jatketaan sitten sillä linjalla eteenpäin. Jees, ei mitään. Ensi jaksoon. Se on moi.